synttärit, jos mä muistan vielä kertoa sitä. Ja sitten on kesä ja mä tykkään mansikoista. Mun ystävä, mä en valehtele, mun ystävä kävi poimiin mansikoita. Me laitetaan nää pakastimeen ja mä teen kakkuu. Ja tässä on näitä hommia, näin tehdään. Mansikat on terveellisiä, hyviä ja ravitsevia. Kesälle ja meille 1 mansikka. Nam. Terve! Nyt se on sellainen, että tarvis kauppaa. Sellainen homma. Mä sanoin, että mä puhun niin nopeasti. Että tarvitsisi lähteä kauppaan konkreet bileet tulos tiikaa. Tarvitsee hakea lihaa, tarvitsee hakea herkkuu, piikku mässyy. Ja sitten tarvitsee valita jotain suun kostukettakin. Vitsi. Ihan oikein. Siis nyt lähdettiin shoppailemaan. Ruokaahan me tultiin jostain. Mut katsokaa, oisko näillä aika hyvä bilettää. Siis shoppailu on ihan älyhauskaa. Päiväkin kuluu todella nopeasti. Voin suositella. Jep, päivä on ehtinyt, kuulkaa iltaa. Kiirettä on pitänyt paljon hommia ja vielä on jäljellä. Potut pitäisi paistaa. Siis äänestystilanne tarkistaa, ei mitään hätää, homma pulkas, jatkakaa samaan malliin. Mulla on täällä nimittäin siis aika hyvät, katsokaa, piffit tulos, niin kuin mä sanoin, että huomenna herkutellaan. Tässä kukkaa näitä esivalmisteluja huomiselle. Meidän kohta laittaa iltapalaksi meille vähän grillikylkeä, paistetaan luita ulkona ja maissia. Tästä homma etenee ennen kuin ollaan päästy iltaan, niin on vielä monta asiaa tehtävänä. Eli taas täytyy rientää. Puoliveli huijoi tyttö tää, elämästä aina selviää. Huumoria hattuun vaan, niin säilyy tolpillaan. Tulkaa peräs. Kato, puita hain lisää. Mennään reippaasti, kun tämän päivän lenkitkin jäi tekemättä. Juostaa tässä välissä. Ihmislapsella on aika hyvä nyt olla. Tässä mä istuskelen iltanuotiolla, polttelen tätä hiillokselle ja kohta mä alan kantaa herkut pihalle ja ei muuta kuin lihat siihen tirisemään ja relax. Hyvä seura, hyvä ruoka, ihana ilta. Tarviiks muuta? Kohta meillä on ihana kesäilta. Mä epäilin, että alkaa sataa, mutta aina positiivisena ja optimistisena ihmisenä. Ei huolta, grillataan tänäänkin. Aurinko paistaa, elämä hymyilee. Hei, mulla on synttärit. Arvatkaa mitä. Tjup! Mansikkakakku leivottu. Olen pahoillani, väärät lasit, mutta aina ei voi voittaa. Pannaan tälleen naisellisesti. Onks toi hyvä? Ja kertakiallon päälle. Noin. Mut mä en nyt halua teitä enempää vaivata ja viivyttää. Mun täytyy lähteä meikkaamaan, mun täytyy lähteä vanajafestareille. Jenni Vartiainen, Kaija K. Yö. Bileet, tiikka! Mittavaille valmis. Hame valittu. Glitteriä, en ne näkee mut illalla. Noin. Laitetaan se tohon nimittäin. Nyt on se, eikö aina tässä vaiheessa niin vähän pikasta tohon naamaa putskuu, vaikka on kaunis rusketus, mut vähän laitetaan riipsiväriä, lilaa luomeen ja tupsaus huuleen. Näin. Tästä se lähtee. Ihana syntymäpäivä ilta. Noin. Heippa!